Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Nyt sitten ajellaan täällä auto- ja liikennetoimittajien vuoden auto 2025 äänestyspäivässä sitten seuraavaksi Opel Grandland. Ja tietenkin sähköautosta on kyse. Eihän mitään muita tällä kanavalla ajetakaan kuin sähköautoja ja ehkä joskus vanhoja volkkareita. Mutta nyt on siis edelleen Stellantiksen, melkein voisi sanoa, että samasta pohjalevystä on kyse kuin tuossa edellisessäkin, eli tuossa 5008 Peugeotssa. Ja tää on kyllä ihan hauska, miten samoista palikoista saadaan kuitenkin hyvin erilaisia autoja. Voidaan tuossa kohta taas pysähtyä tuolla kääntöpaikalla vähän kuvaamaan tätä autoa ulkopuolelta, mutta heti kun tänne istuu, niin täällä on vähän erilainen tunnelma. Täällä on vähän enemmän tämmöistä kulmikkuutta ja ehkä vähän tällaista särmikkyyttä. Ja periaatteessa niin kuin noita näyttöjä on tuossa yhtä paljon, mutta tässä nyt ei esimerkiksi ole sitä alhaalla olevaa kosketusnäyttöä, joka sisältöä voi sitten vaihdellakin, vaan kaikki on nyt sitten tuossa keskinäytössä. Vai onko tässä joku näyttö vai ei? Siinä on vaan tommonen lasi. Okei, siinä on lasi tuolla, tonne saa sitten laitettua puhelimen tonne taakse. Vähän jännä kyllä, miksi siinä pitää olla tuo lasi. Varmaan joku EU-säädös taas, ettei saa nähdä sitä näyttöä. Mutta ehkä pikkusen kovempi tää alusta näin äkkiseltä, että vähän selvästi noin kaivon kannet tuntuu enempi tässä niinku suoraan takamukseen. Mutta sama juttu tässäkin, eli penkin säädössä toivoisin, että olisi pikkusen lisää korkeussäätöä tuossa edessä. Onko tää nyt ihan... Siinä on pituussäätö, mutta mulla jää vähän niin kuin nyt tää etureuna liian alas. Pikkasen kaipaisin vähän siihen lisää korkeutta. Mutta ei ole kuin siis tää korkeussäätö, joka sitten nostaa tai laskee koko penkkiä eli istuinta. Mutta taas löytyy samoja komponentteja täältä, Drive Modet ja ajosuunnan valitsimet on ihan samoja nappuloita kuin tuossa Peugeotsakin. No, ei tässä nopeudessa tämäkään nyt mitenkään erityisen kovaääninen ole, että ihan hiljasta kyytiä tääkin on. Katsotaan, onko tuplalasit ihan yksinkertaiset lasit on, että vielä olisi niinku vara parantaakin. Ja etuvetonenhan tämäkin on edelleen samaa platformia. Ja nyt löytyy tästä myöskin hoodie. Ja täällä on vähän taas erilaista sisustuskangasta. Tää on vähän enemmän tämmöistä ehkä niinku huopamaista, mutta hyvin pehmeitä. Ja kyllä tässä sellaista tietynlaista saksalaista särmikkyyttä on enemmän kuin tuossa edellisessä. Eli tehojen puolesta sitten se sama 217 hevosvoimaa löytyy. Ja nyt sitten tuolla näyttää toimintamatkamittari 482 kilometriä, olisi 88% akkua jäljellä. Eli sehän kyllä antaisi sitten ihan hyviä lukemia, jos toi nyt on miten tarkka sitten toi lukema. Katsotaan, saadaanko me sitten. Nyt ei kyllä tällä 5 minuutin istumisella vielä osaa käyttää käyttöliittymää. Tää on tällaisissa lyhyissä koeajoissa sitten se, että ehdi perehtyä sitten yhtään, kun saa vaan äkkiä kamerat kiinni ja hyppää kyytiin. Niin katsotaan tossa vähän speksejä, kun päästään. No tässähän tulikin sopivasti vähän tällaista hiekkatietä, niin saadaan vähän hiljasta on kyyti täällä hiekkatielläkin. Tuollaista matalaa humahtelua ehkä voisi ajatella tästä kuuluvan, mutta hiljasta on kyyti. Nyt käydään vähän katsoa autoa ulkopuolelta sitten. Tää on ihan kivan värinen tällainen, ehkä ruusukulta voisi sanoa. Ja siellä on ihan tuollaista valaistua Opel-merkkiä takana ja katsotaan vähän tuonne takakonttiin myös. Tääkin on manuaalisesti avattava. Eli tää on nyt sitten vaan 5-paikkainen, eli tavaratilaa sitten täällä vähän enemmän. Sitten joku systeemi. Siinä on pari eri tasoa, mihin ton pohjalevy voi sitten laittaa. On se niinku todella erinäköinen auto kuin se Peugeot 5008, eli hyvin saadaan niinku tehtyä samoista palikoista erinäköisiä ja eri fiiliksillä olevia autoja. Tästä nyt sitten näkyy näitä näyttöjä. Katsotaan sitten mitä täällä oli näitä teknisiä speksejä vielä tarkemmin. Eli sama 73 kilowattituntia akkua,
9 sekuntia 0–100, 150 kilowattia. Pikalatausteho, 214 hevosvoimaa. No niin, sitten jatketaan matkaa. Tässä on mun mielestä paremmassa paikkaa tää ajosuunnan valitsin, kun se oli tuossa Peugeotssa tuolla edessä, niin kojetaulussa, niin sinne joutui vähän kurkottelemaan, että tässä se on jotenkin luonnollisempi tää ajosuunnan valitsimen paikka. Kyllä tääkin kuitenkin on aika pehmeä. Tietysti tässä oli aika korkeaprofiiliset renkaat, että ei nyt sellaista terävyyttä ole kuin jossain toisissa saksalaisissa autoissa. Tää on kyllä selvästi miellyttävämpää kyytiä sitten kuin sellainen hyvin sporttinen meininki. Ja tuo navigaattori näkyy myös tuossa HUDissa, että sinne tulee myös kartat näkyviin sinne. Sitten tietysti kuskin näytössä ei näytetä karttaa, koska se on nyt sitten tuossa keskinäytössä ja HUDissa nähtävillä. Ehkä nämä nyt sitten vähän on tietysti tämmöisiä halvanolosia sitten tässä jotkut painikkeet ja räppänät, mutta siihen hintaan, mihin tämä nyt varmaan on siinä 50 000 nurkilla, missä se Peugeot 5008, niin tämmöistä sillä sitten saavi. Mutta nyt alkaa sitten tämä Opel Grandland koeajo tulemaan päätökseen ja käykäähän kommentoimassa, että haluatteko tämän pidempään koeajoon ensi vuoden puolella. Se voi olla mahdollista, nyt on kalenterit muuten täynnä, mutta käykää kommentoimassa mitä tykkäätte ja onko siellä sellaisia henkeä veren Opel-fanaatikkoja, jotka ei voi muita edes harkita. Onko Opeli pitänyt pintansa. Itse asiassa mun täytyy tehdä tunnustus, että mä oon kans vähän niinku sellaista Opel-perheestä tullut. Isällä oli monta Opelin peräkanaa just silloin, kun mä olin siinä murrosiässä ja mä ajattelin, että mäkin varmasti hankin Opelin kun ekaksi autoksi. Ja ajattelinkin, että Opel Manta olisi semmonen auto, mutta isä oli sen verran viisas, että sanoi, että mitään vanhoja romuja ei hankita, että sitten hankittiin aika uusi Peugeot 205 ja se oli varmaan ihan hyvä, että koska isä ei halunnut rassata autoja sitten joka viikonloppu, niin se hankki vähän uudemman auton. Tosin oli siinäkin paljon hommaa, koska se oli kolariauto, mutta semmonen pikkuinen sivutarina tähän. Käykää kommentoimassa, mitä tykkäätte Opelista, Grandlandista ja käykää kommentoimassa tykkäämässä ja palataan seuraavalla videolla. Pöi pöi! Hei, täältähän löytyi tällainen nappi, mistä olisi saanut korkeussäätö. Ai pahus. Täällä olisi ollut korkeussäätö etureunalla. Otan sanani takaisin. Siinä oli korkeussäätö. Jaha, tää olikin vielä Saksan kilvissä näköjään.